Ja sitten lähdetään reissun kohti Mikkeliä perinteisesti perjantai iltapäivällä töitten jälkeen. Edelleenkin flunssa vähän vaivaa, mutta ei anneta sen häiritä. Ajokeli oli tällä kertaa aivan surkea. Suola ja kura lens ja siinä. EK1:n lähtöön oli matkaa semmoinen tunti 40 minuuttia. Joten kun pääsi lähteä vähän aikaisemmin töistä, niin alkulenkin pääsi ajan valosassa läpi jo perjantaina. Autoja tähän Mikkelin kisaan ilmoittautu 172, joten hyvä määrä autoja. Ennakkopuheet reitistä vähän huolestutti, koska kaikki hehkutti, että tämä tulee olemaan talven paras kilpailu. Ja siitä pelkäsi, että kuljettajilla olisi jo pelko perseessä ennen kilpailua. Myöskin keli vähän huolestutti, koska tällä perjantaina oli 3 astetta lämmintä ja vettä ja räntää 100, mutta onneksi lupasi yöksi hyvää pakkasta ja lauantai päivälle myöskin. Ja tiet olivat hyvässä jäässä. Sitten lähdetään EK1, joka oli minulle uusi pätkä. Myöskin EK2 oli uusi minulle, mutta EK3, 4 ja 5 oli sitten vähän tutumpia. EK1 ensimmäinen ulosajopaikka oli tässä tämä tiukka pudottava vasen ja 2 kaatu, Renaultti ja Starletti. Pienemmän tien alusta sitten löytyy kisan paikka, tässä pisto oikeassa 20 nostoa ja vielä aika monta veti pistoa. Tässä 1 tiukka. Nonni! Edellisestä ihan vähän eteenpäin nyppylä ja sen jälkeen oikee ja numero 6 Pemari, Hankeen ja Kolmio. Seuraavassa paikassa sitten oli nuotilla ja penkan puhkasua. Sitten katsoja veti ulos ja turva-auto veti ulos ja lopulta Lähdeniemi vielä sitten Hankeen ja Kolmiot. Ja seuraavassa tiukassa vasurissa sitten Fiesta ainakin ulos, en tiedä menikö muita. EK2 ensimmäisessä paikassa Freemanin yllätti tämä hakku vasen. Seuraavaksi sitten kuvauspaikka, joka tällä kertaa vain 0+1, muuten hyviä tilanteita. Ja heti seuraavassa oikeassa sivikki vähän pitkäksi ja ulos ajo. Siitä vähän eteenpäin tämän 4-5 vasen ja sitten nostaa ylämäkeä ja täältä vasuri ja Pemari Hankeen. Välitien kohdalla sitten tiukka nyppy oikee ja EK2 parhaat saldot 0+4. Numero 171 Pemari, sitten tästä vasurista sisähönö. Ja vielä EK2:lta Lauri Halonen nuotista Fiestalla tästä pitkäksi. EK3 ensimmäinen paikka oli sitten kilometri lähdöstä, hämäävä oikein vasen ja 2+2. Kisan näyttävimmät tulosajat. Vähän edellisestä eteenpäin pisto oikee ja Astra sisähönö.
vanhassa asumaan paikassa 0 plus 1. Minun 2020 kuvauspaikassa peemari pitkäksi taisi jopa osua tuohon puuhun. Sitten tämän talon pihan jälkeen tiukka vasen ja ainakin yksi fokus meni ulos. En tiedä menikö lisää. Ja vielä viimeisessä risteessä Joonas Kalliomäki tuosta ulos ja vielä peemari kolmiolla. EK4 vanha Araen paikka oli pettymys, vaan yksi sisähönö sivikki. Tässä seuraavassa oikeassa sitten matka päättyi Aada Akkoselta. Ja sitten toiseen kuvauspaikkaan, johon tulin vähän liian myöhässä, enkä nähnyt Rantasalon vetoa, mutta yhden sisähönön sentäs. Vielä EK5:lta tässä pösö hankeen ja heti seuraavassa oikeassa vielä sitten peemari. Pätkien ajan jälkeen sitten mihinkä muuhunkaan menisi syömään kuin mäkkäriin. Kello alkoi olla aika paljon ja aika kova nälkä, väsymys, eikä jaksanut alkaa etsiä mitään muutakaan ruokapaikkaa. Mäkkäri on vaan helppo valinta. Tällä kertaa otin triplejuustoattaria ja kyytipääksi muutaman nuketti. Mäkkärin jälkeen lähinnä ilmaan APClle vähän hengailemaan, koska ei vielä nukkumaan mennyt aika. Päätin myöskin tankata auton täyteen. Iltapalaksi vielä tommonen noin 4 euron halpa donitsi naamari. Yö meni taas auton majoituksella, oli erittäin sopiva lämpötila nukkua. Semmonen -5 astetta taisi olla. Aamulla A-pääsältä kahvi mukaan ja tuplaamaan EK1 ja 2 uudestaan. Yeah.
Rallin jälkeen päätin, että ajan vielä EK4 ja 5 lumimyrskyssä jälkirunkia, niin sanotusti katselin, että missä täällä on ajettu pihalle. Tällä kertaa rallissa oli hyvin runkia, mutta itse ei vaan osannut valita paikkaa oikein ja lähdin hakemaan vähän liian hienoa ja rujoa mestaa. Ja sitten saldot jäi aika surkeaksi niin kuin verrattuna mitä se muilla sitten oli. Mutta ei pääsentää tullut nollakisaa ja kiikariputkeen sai katkaistua, niin se on sentään pääasia. Ja paikat löytyi ihan hyvin, mutta arpa onni ei vaan suosunut tällä kertaa. Takastulla matkalla oli taas surkea keli lumimyrskyssä. Pitkistä ei paljon hyötyä ole, mutta ei se mitään. Onneksi ei ollut paha kotimatka. Kyllä tässä pikkuhiljaa alkaa oottelemaan jo noita kesäralleja. On ne aika paljon mukavampaa toi ralli kesällä ja syksyllä, kun ei ole niin pimeätä ja kylmää. Ensi viikolla sitten Kuhmoisten hissee. Tavoite saada sieltä edes yksi ulosajo historikkikisasta. Ja sen jälkeen on sitten Jyväskylän SM ja alkaa kevättauko.